Suomi on modernin arkkitehtuurin maa. Yli 80% Suomen rakennuskannasta on valmistunut 1950-luvun jälkeen. 100 vuotta vanhempia rakennuksia on vain alle 6%. Modernin arkkitehtuurin läpimurtoon yhdistyy myös hyvinvointivaltion rakentaminen. Monille suomalainen hyvinvointivaltio konkretisoituu arjen moderneissa ympäristöissä, kuten metsäisissä lähiöissä, kouluissa, uimahalleissa ja terveyskeskuksissa. Tämä on oikeastaan suuri osa meidän maan arkkitehtuurihistoriaa ja todella iso osa suomalaisista asuu 60-70-lukujen rakennuksissa. Ja nyt me ollaan tietysti tilanteessa, jossa se on monien tahojen mielestä tulossa niin sanotusti elinkaarensa päähän tämä hyvin mittava osa Suomen rakennusvarallisuudesta. Moderni arkkitehtuuri on uhanalaisempaa kuin koskaan ennen. 2020-luvun Suomi elää historiansa merkittävintä purkuaaltoa. Purkujätteeksi päätyy koko ajan yhä nuorempaa rakennuskantaa, etenkin kasvukeskuksissa. Rakennuksia puretaan 4000 talon vuosivauhdilla. Samaan aikaan hiilineutraaliustavoitteidemme saavuttamisen tärkein keino on rakennusten säilyttävä peruskorjaaminen. Hyvää iltapäivää kaikki ja tervetuloa Modernin arvo-hankkeen työpajaan. Modernin arvo on vuosina 2021–2022 toteutettava Suomen kulttuurirahaston Argumentta-hanke. Hankkeen tarkoitus on lisätä ja syventää yhteiskunnallista keskustelua modernin arkkitehtuurin kohtaloon liittyen. Työpajoihin kutsutaan eri alojen edustajia julkiselta ja yksityiseltä sektorilta. Osallistujat ovat arkkitehtejä, taloustieteilijöitä, insinöörejä, tulevaisuuden tutkijoita, maisema-arkkitehtejä, maantieteilijöitä, historian tutkijoita ja taidehistorioitsijoita. Tämä oli hankkeen lähtökohta. Eli miten me saadaan näiden foorumeiden välille enemmän siltoja sillä tavalla, että ihmiset oppii paremmin ymmärtämään toistensa näkökulmia. Sekä ehkä ennen kaikkea, miten tämä modernin rakennuskannan arvo kytkeytyy jäteongelmaan, ilmastonmuutokseen ja luonnon monimuotoisuuden heikkenemiseen. Ensimmäinen työpaja järjestetään Hotelli Rantapuistossa Rastilassa lokakuussa 2021. Ensimmäiseksi tarkastellaan vuonna 1960 valmistunutta Kaartin-hallia ja sitä edeltänyttä Jugendhallia. Korostin täällä sitä, että tänään ei tarvitse keksiä mitään suuria vastauksia, vaan ehkä enemmänkin hullutella ja pistää mielikuvitus täyteen lentoon. Eli mitä tekisit tälle Kaartin-hallille? Se säilytetään sitten tämmöisenä poikkeuksellisena 50-luvun keskusta liiketilana sitten sen jälkeen. Halvempaa tilaa sitten toisenlaisille toiminnoille. Kaupunkitilan kannalta kuitenkin paras olisi, että siinä ei olisi mitään rakennusta. Korotettaisiin yhdellä kerroksella. Mä en tekisi tälle just nyt mitään. Se replikan rakentaminen, mitä veikkaan, että suurin osa täällä ei ehkä kannata. Se on pahinta, mitä voisi tietenkin olla tietysti replika. Loppupuoli tota toria voitaisiin hyvin metsittää. Se vanha Jugendhalli rakennettaisiin tuon päälle replikana. Tortappo torttara. Niin, kyllä. Tulevaisuudessa rakennusten arvoon vaikuttavat tekijät, joita emme osaa vielä täysin arvioida. Erilaisten kehityskulkujen kuvitteleminen voi kuitenkin auttaa meitä arvioimaan rakennusten tulevia arvoja. Nykyhetken arvot ja rakennuksiin kohdistetut toimenpiteet heijastuvat pitkälle tulevaisuuteen. Kun kaikki argumentit on kirjoitettua, niin on niin kuin asteikko 1–3 kussakin noissa kanvaksissa, niin voitte arvottaa tätä kohdetta näillä, että kuinka tärkeitä nämä argumentit on. Merirastilatapauksessa ilmasto- ja luonnonvarojen kannalta ei kannata missään tapauksessa tietenkään purkaa se, mitä me nyt tiedetään tällä hetkellä uudisrakentamiseen hiilijalanjälkeen. Se on ainakin helppo, se voi aloittaa. Ei varmaan ole mitään yksiselitteistä vastausta siihen, milloin moderni rakennus kannattaa säilyttää, vaan kiinteistösijoittajilla ja toisaalta sitten kodinomistajilla voi olla täysin erilaiset näkökulmat siihen. Puhutaanko tuotosta, puhutaanko ehkä jostain aineettomista arvoista, muistoista, jotka sisältyy siihen rakennukseen. Omassa tutkimusryhmässä me katsotaan näitä hiilijalanjälkiä ja materiaalikiertoasioita.
Siitä näkökulmasta melkein aina kannattaa säilyttää, koska niin saadaan rakennustasolla pienempi hiilijalanjälki. Lähtökohtaisesti se on harhaluulo, että millään teollisella toiminnalla voitaisiin tehdä jotain positiivista ilmaston kannalta. Eihän näin ole. Että me voidaan tehdä teollisia toimintoja paremmin ja huonommin, mutta aina paras juttu tavallaan on olla tekemättä mitään. Nyt me ollaan jaettu tämä kenttä vielä kahteen osuuteen, eli purkamisen puolesta ja säilyttämisen puolesta Merirastila-tapauksessa. Jos talot puretaan pois, realiteetti on se, että sä pistät muutama tuhatta asukasta kadulle. Voisi helposti kuvitella, että tähän voisi keksiä myös muita käyttötarkoituksia. Että vaikka tämä on seurakuntakeskus, niin tässä ei ole just minkäänlaisia tällaisia kristillisiä tunnusmerkkejä. Teolliset prosessit nyt ei lähtökohtaisesti ole hirveän ekologisia, mutta kuitenkin purkamistakin voidaan tehdä hyvin. Ja olisi ympäristön kannalta järkevää yrittää miettiä, että miten me voitaisiin hyödyntää sitä olemassa olevaa kiinteistökantaa sen sijaan, että pyritään koko ajan rakentamaan uutta ja lisää silloin, kun se ei ole täysin välttämätöntä. Ja kyllä mä näen, että tämä on se hetki meidän historiassa, missä me pystytään tavallaan kääntämään sitä jatkuvan kulutuksen yhteiskuntaa semmoiseen elvyttävään, regeneroivaa yhteiskuntaa tai semmoiseen, joka miettii vähän tarkempaa ja vähän kokonaisvaltaisemmin sitä meidän elinympäristöä. Rakennussektori kuluttaa 40% energiasta ja yli puolet luonnon raaka-aineista. Rakentaminen tuottaa 1/3 hiilidioksidipäästöistä ja yli 30% jätteestä. Vanhojen rakennusten purkamista perustellaan usein uudisrakennusten energiatehokkuudella. Uudisrakentaminen aiheuttaa kuitenkin valtavan hiilipiikin. Voi kestää yli puoli vuosisataa ennen kuin uuden rakennuksen mahdollisesti parempi energiatehokkuus kuittaa sen rakentamisesta aiheutuneet päästöt. Ei ole myöskään itsestään selvää, että uudet rakennukset säilyvät näin pitkään. Tälläkin hetkellä puretaan vain alle 40 vuoden ikäistä rakennuskantaa. Mitä? Yeah, I just wanted to say that this parking garage here that we have our exhibition and also these upper floors are from 75 and by Peter Bieber. Tämä Merihaan parkkihalli, minkä takia tämä näyttely ja projekti osittain on kytkeytynyt tähän, johtuu siitä, että tämä parkkihalli on purkuuhan alla. Keskustelu siitä, että onko moderni arkkitehtuuri niin kaunista vai rumaa. Ja se menee aika semmoisiin, just, että leimataan jotenkin laatikkoarkkitehtuuriksi ja että tätä sopisi purkaa ja että pitäisi tehdä sellaista koukeroisempaa arkkitehtuuria tilalle. Meidän tilanne, jos me ollaan ekologisen kriisin keskellä, pitäisi myös ottaa olosuhteena, josta irtonaisena me ei voi arvioida myöskään näitä meidän moderneja rakennuksia. Rakennuksiin liittyy aina arvoja, jotka eivät palaudu ainoastaan taloudellisiin tekijöihin. Moderni arkkitehtuuri on aikansa massatuotannon ja fossiilitalouden tuotos. Sen arvo syntyy erilaisista tekijöistä kuin vanhemman rakennusperinnön. Arvon kehitykseen vaikuttavat myös aikamme uudet ilmiöt, kiihtyvä ympäristökriisi, rakennusmateriaalien hupeneminen ja väestön kehitys. Tulevaisuudessa rakennusten arvoa taas määrittävät tekijät, joita on vielä vaikea arvioida. Arvo elää ajassa. Purkuhankkeet aiheuttaa myös sosiaaliselle yhteisölle tosi paljon ongelmia ja usein monet asukkaat, jotka joutuu väistämään näiden purkuhankkeiden tieltä, niin he joutuu sitten muuttamaan kokonaan jonnekin muualle. Eli myös tästä sosiaalisesta näkökulmasta sen purkamisen pitäisi olla aivan viimeinen vaihtoehto ja sen sijaan miettii, että miten modernin rakennuskannan perintö voidaan ratkaista sekä ekologisesti, mutta myös sosiaalisesti kestävällä tavalla. Et sen sijaan, että me etsittäisiin poikkeuksia siihen, että mitä ei saa purkaa, niin meidän pitäisi aina kysyä, että mikä jostakin rakennuksesta tekee niin todella poikkeuksellisen, että se täytyy purkaa, ja mä uskoisin, että niitä löytyy aika vähän. Kuten terveydenhuollossa, myös rakennusalalla tulisi puhua hoivasta ja pitkän iän tavoitteista.
Hoiva ei pura, ylikorjaa tai saneeraa. Se seuraa talon kuntoa ja huoltaa vain välttämättömän. Modernin arvo tulisi määritellä suhteessa käyttöön, paikallistalouteen ja yhteisöön. Esimerkiksi 50-70-luvuilla rakennetut ostarit mahdollistavat elämän ja liiketoiminnan, joita uusiin kauppakeskuksiin ei synny. Meillähän on tämä ilmiö yhteiskunnassa, että niin valtaosa ihmisistä pitää standardisoitua asuntotuotantoa hyvin rumana. Se on monesti argumentti sille, että sitä pitää purkaa ja hävittää ja rakentaa jotain muuta tilalle. Me tarvitaan enemmän yhteiskunnallista keskustelua, joka on syväluotaavampaa siitä, että mitä se rumuus ja kauneus oikein on. Ja miksi ihmiset on esimerkiksi vielä 60-luvulla pitänyt jugendia hyvin rumana. Eli se, että nämä on historiallisesti muuttuvia tosiasioita ja tästä pitäisi ehkä keskustella myös enemmän. Modernin arvohankkeen yhtenä lopputuloksena syntyy kaikille tarkoitettu tuote, pieni pahvinen kerrostalo. Sen sisältä löytyy 36 juomanalusta, joihin on painettu hankkeen keskeiset tulokset. Juomanaluset ovat katoavaisia. Vähitellen ne kuluvat ja päätyvät jätteeksi. Niiden kautta kysymme, onko modernin arkkitehtuurimme kohtalo samanlainen. Vai opimmeko korjaamaan ja säilyttämään modernia rakennuskantaa ekologisesti, kulttuurisesti, sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävillä tavoilla.